Welcome to Hotel Hollywood. Päivää morjesta, hei. Oot sä käynyt jo Hotel Hollywoodin keikalla? Jos et ole vielä käynyt, niin nyt olisi korkea aika, mutta ennen sitä, kerropa meille pari asiaa. Nyt kun on näitä keikkoja tehty, on havaittu, että meillä on tosi hyvää matskua, hyviä biisejä setissä, mutta me halutaan vielä parempia, koska tärkeintä meille on se, että yleisö viihtyy. Se on just näin. Nyt jos sulla olisi hihassa hyviä ehdotuksia, mitä biisejä sä haluaisit kuulla live-keikoilla? Kun sä lähdet ravintolaan, yökerhoon, me ollaan siellä veivaamassa, mikä on just se biisi, mitä sä haluaisit jorata siellä? Jos sä haluat kuulla Burtsumin, niin sun paikka on Tuska-festival, mutta jos sä haluat tulla jonnekin mestaan, missä soittaa bilebändi tiukasti, live-musaa, mikä matsku, mikä biisi, mikä artisti on sellaista kamaa, mikä auttaa nostamaan sun tunnelman kattoon? Kommentoi tähän julkaisuun alle, että mikä olisi se biisi, minkä sä just haluaisit jorata meidän keikalla. Me Reenikämpällä luvataan lukea kaikki ne läpi ja katsotaan, pystyttäisikö me ehkä niistä myös jotain toteuttamaan. Tuu keikalle toteamaan, miten sä pääset joraamaan meidän tahdissa sun lempparibiisiä. Hotel Hollywood.